Sillä nimi tulee yöstä. Syvältä, sysimustasta yöstä, niin kuin maailma on tällä hetkellä. Se on jo niin musta, että se jopa naurattaa. Lady left me here underneath this old oak tree. Musta tuntuu, että meidän niin kuin Mirellin musiikissa ja mun maalauksissa on jotain niin kuin samaa henkeä. Siinä on jotain lohduttomuutta, mutta myös jotain hyvin voimauttavaa samaan aikaan. Että vaikka mä sanon, että me ollaan kuilun reunalla ja kaikki on mennyttä, niin siinä maalauksessa tai musiikissa voi olla semmoinen energia, joka kuitenkin vielä ajaa eteenpäin. Eikä vielä toimii jonkunlaisena protestina ihmisyydelle, joka on tullut totaalisesti hulluksi. Eli on vielä, että se on ikään kuin sotahuuto tai semmoinen niin kuin taistelun kutsu myös. Jyrki Riekin ja Mirel Wagnerin taiteen kautta pääsee käsiksi joihinkin tosi syviin tunteisiin, joihin ei hirveästi anneta tässä yhteiskunnassa muuten tilaa. Me eletään niin kuin taiteen uutta renessanssia tällä hetkellä. Nämä on niitä sekä Jyrki että Mirel seuraavia Sibeliuksia ja Gallen Kalleloita ja muita. Ne elää tässä ja nyt. Ja ne on meidän käsillä, nämä niin kuin upeat tekijät. Sanotaan, että taiteilijan tehtävä on suodattaa kaikki se paska tästä yhteiskunnasta. Semmoisen pienen siiville läpi ja tehdä siitä jotain kaunista. Tässä näyttelyssä on mun mielestä nimenomaan siitä kyse. Meillä on jotain todella koskettavaa, herkkää, kaunista, mikä me voidaan jakaa. Sen voi todeta vaan ja ainoastaan oikeasti näkemällä nämä kuvat. Oh, I dream.